puhua. Moikka! Tervetuloa katsomaan Silmukkaseikkailun kakkosjaksoa. Moikka! Mä oon Hanna, eli Instagramissa Ihanna Hanna. Ja mä oon Laura, Instagramissa Frillaura. Ja meillähän on myös tälle Silmukkaseikkailulle oma Instagram-tili. Joka on siis ihan Silmukkaseikkailu nimellä, niin käykää ihmeessä sielläkin seurailemassa. Ja sinne päivitetään aina sitten, että kun tulee uusi jakso ja varmasti tulee muutakin sisältöä sinne sitten, kyllä pikkuhiljaa. Uusi juttu vielä, niin vähän harjoitellaan tätä hommaa. Kiva, kun oot mukana. Ja iso kiitos kaikille siitä, miten kivasti meidät on otettu vastaan. Me ei oltaisi ollenkaan osattu odottaa. No että me höpötellään tällä kahdestaan, mutta Joo, ja maksimissaan tutut ehkä käy katsomassa ja tykkäämässä, mutta ollaan saatu tosi paljon kivasti kommentteja tai tilaajia ja video on katsottu ykkösjaksoa tosi paljon, niin kiitos paljon ja toivottavasti jaksatte pysyä matkassa mukana. Joo, tästä on kiva jatkaa. Kyllä, ehdottomasti. Papusta on selvitty. Joo, pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Meillä on ollut täällä synttäreitä kovasti vietetty ja näin. Ja nyt saatiin sitten perhettä vähän muualle, niin päästiin kuvaamaan. Hyvä. Aloitellaanko me mitä on päällä? Joo. Mulla on tää, minkä mä viime jaksossa esittelin, tämmönen kesäpaita. Tai tämmönen siis, Dropsin Bellessä tehty ilman ohjetta. Vähän tällaiset kimonomalliset vajaamittaiset hihat ja tämmöistä palmikkoa on edessä ja takana tämä sama kuvio. Toi on kyllä Venepäätiä. Ja toi sopii sulle myös tosi hyvin. Kiitos, joo. Mä tykkään tosta. Mulle tuli niinku itselleni sen jälkeen, kun oli ollut se edellinen jakso, niin sit mä ajattelin, että ei vitsi, että mä haluan jonkun tollaisen samantyyppisen, ja toi olisi varmaan ihanakin, että tulee kesäpaita. Niinpä. Ja sitten kun me puhuttiin niistä just vähän ohuemmista neuloista, niin mulle oli, minkälainen se Laura oli. Kyllä. Mä aloin jotain samantyyppistä. Joo, tää oli siis ihan tosi helppo. Raglan linja, että mä en tehnyt tänne mitään lyhennettyjä kerroksia. Niin, että tässä on niinku etu- ja takaosa niinku samankorkuiset. Periaatteessahan tonne olisi voinutkin tehdä, mutta toi on niin silleen kuitenkin tavallaan, tässä on niin paljon väljyyttä niin että en mä tiedä, onko sillä väliä. Niinpä. Koska sehän istuu ihan kauniisti. Joo, kyllä. Ja tätä on kiva käyttää just, mulla on nyt täällä mekko alla ja sitten just niin kuin housuja. Tämä on vähän kanssa tämmöinen, ei ole ihan kropattu, tai ei ole mikään napapaita, mutta siis semmoinen, että ei ole ihan niin kuin pitkä. Siis miten mä nyt sen sanon? Niin. Vähän kropattu. Joo. Mutta ei nyt ihan napapaita. Joo. No niin. No, mulla on tää Kutovakikan Love Letter -toppi. Ja mä tein tämän viime kesänä. Ja tää on ollut mulla tyylin kerran. Tää oli yhden Tallinnan reissulla mun mukana. Siis se on aivan niin ihana. Kaikki, mitä mä oon käyttänyt. Mä en pysty käsittämään. Tää oli taas sarjassa, että tehdään ja puretaan ja tehdään uudestaan, ylläri. Koska siis mä katsoin siitä aluksi, että okei, että muistaakseni, jos mä väärin muistan, niin tähän ei tullut kauheasti negatiivista tähän niin kuin kohdalle. Joo. Ja sitten mä katsoin sen mun oman koon ja lähdin tekemään ja pistin sen päälle niin kuin jossain tässä vaiheessa. Ja nämä oli niin kuin ihan huisin leveät nämä. Ja sitten mä olin silleen, että apua, että en mä voi niin kuin tollasia käyttää, että se on niin kuin aivan liian iso tavallaan tästä kohtaa. Joo, niinpä. No sitten mä lähdin lukemaan vähän kommentteja ja muuta ja sitten tosi moni niin kuin oli sanonut, että päätiä on tosi pieni ja muuta. Ja sitten mä ajattelin, että okei, mitä mä teen? No sitten mä tein niin, että mä aloitin yhtä koko pienemmällä. Joo. Sitten mä jossain tässä kohtaa niin kuin ennen rintoja tavallaan suurensin sen yhden koon isommaksi. Okei, niin justiin. Sitten mä olin silleen, että okei, no nyt tää on hyvä. Joo. Ja tein tätä sitten loppuun asti. Ja sitten sen jälkeen vasta kun mä olin tehnyt tämän, niin mä sovitin tätä ja sitten mä olin silleen, että okei, että tää on nyt niin kuin tosi leveä täältä. Okei. Ja sitten mä olin silleen, että no okei, mitä mä nyt teen? Mulla oli silleen, että mä olin päättänyt, että mä haluan tämän sinne Tallinnaan niin kuin päälle ja mukaan ja näin. Ja sitten mä että no, että ei kai tässä niin kuin auta, että mä vaan laitan tämän päälle, että katsotaan sitten kotona, mä ehkä puran tämän. Niin just. No sitten oli ollut tosi kuuma päivä ja mä oltiin oltu siellä koko päivä ja sitten me tultiin hotellille illalla. Mä olisin, että okei, että niinku, että puritko se siellä hotellissa? En. Sitten mä olin silleen, että että nyt on vähän niinku, tiedätkö kun on hikoa keskustassa koko päivä juossut lasten perässä ja mä että okei, että mun on niinku pakko pestä tää. Just ne. Että muuten niinku ei tästä tule mitään ja
No sitten mä kastelin ja pesin tän. Ja lopputulos oli se, että mä sit sen jälkeen koko talven mä oon katsellut. Se on ollut mulla on semmoinen kasa, missä mä niin on ne, joille pitää tehdä jotakin tavallaan. Niin se on ollut siinä koko talven. Ja mä olin silleen, että nyt mä ehkä mä puran ton tai mä teen jotain. Ja tää on tyynlinen, niin sit mä ajattelin, että mä kuitenkin ehkä haluan, että se on semmoinen, mitä mä käytän. Niin no sit se oli koko talven ja mä aina kattelin, mä välillä laitoin sen päälle. No en mä tiedä. No, en mä tehnyt sillä mitään, ja nyt se on mun päällä. Mutta siis se on aivan ihana. Ja joo, on tää väri on todella kaunis, sopii sulle hyvin. Ja... Niin, ja siis ei tää nyt ehkä haittaa mua, vaikka tää nyt on vähän lötkö. Niin. No nyt on tämmönen tunnetusti tonne lötköjen yläosien ystävänä. Eikä mä tarkoita, että pitää olla ihan niin ei silleen, ihan piuke. Mutta se ei ehkä istu mulle niin nätisti sen takia, koska se se lähtee vähän, tää on vähän tää. Joo. Mutta ei siinä. Niinpä. Nyt se on mun päällä ja kokeillaan tääkin. Niin just. Mä annan tälle mahdollisuuden. Jee! Hän ei vielä pura. Niin, saa laittaa rastiseinään jonne. Kyllä. Okei. Joo, sit voitais käydä nyt ihan perinteiseen malliin nyt tässä valmiit ja keskeneräiset. Mulla ei ainakaan ole mitään isompia suunnitelmia nyt viime kerrasta. Sitten me ajateltiin vähän jutella sitten meillä on vähän neuleita mukana, että joita ei tule niin kauheasti käytettyä, että mikä on se syy. Tai analysoidaan, ehkä me mietitään vähän sen, ei analysoida, mutta mietitään vähän, että mitä voisi olla syitä sitten. Just näin. Sitten näihin, että tämmöistä ajateltiin tänään. Kyllä. Mitäs, onko sulla valmista? Mulla on 2 valmista. Ota vähän hörppyä tässä kohtaa. Ihmeessä. Täällä on tosi kuuma päivä, ei ole vielä oikein tottunut. Mulla oli viime kerralla tää vielä kesken. Tässä mulla ei ole vielä oikein mitään järkeviä kuviakaan. Mä voin tulla sinne lähemmäs näyttämäänkin. Tää on Seline-Technicsin Ossidiane Top, joka on siis, tässä on tällainen tosi kaunis tää pitsi. Ja on tosinen. Tässä oli aluksi silleesti. Tää oli testineulonta ja nyt se ohje siis on jo mun mielestä Ravelryssäkin. Okei. Joo. Ja me laitetaan taas sit lopuksi sinne boksiin alas, niin pystyy, jos joku haluaa käydä hakemassa ja muuta. Laitetaan linkkejä. Joo. Tai ainakin mallinimi. Ainakin nimet. Joo. Ja tähän kuuluu siis ne frillat, mistä me ehkä viime kerralla puhuttiin. Ja mä nyt sit aluksi päätin, että en mä tee näitä. Ai nyt frilleja? Niin. No nyt mä laitan tämän päälle tänään ja olin silleen, laitaks mä tän, kun tää on niin joo. Ja sit mä ajattelin, eikö mä haluan frillat. Niin siis kyllä mun mielestä mä laittaisin itse, niin. Joo, mutta se on tietysti makuasia. Joo, niin nyt mä päätin, että mä teen ne frillat ja sitten mä en laittanut tätä nyt vielä päälle, koska mä en ole ns. Käyttänyt tätä vielä, enkä ottanut kuviakaan, niin mä ajattelin, että mä teen nyt ne frillat tänne. Joo, sit tulee aivan molemmille puolille tänne sit kuitenkin. Joo. Niin mä luulen, että se on niinku... Koska näin kun mä katson, niin se on jotenkin saman tyylinen nyt kuin tää Love Letter Toppi. Joo, vähän. Siis tavallaan, että sit niillä frilloilla saat siitä vähän niin kuin tavallaan vähän erinäköisen. Joo. Kyllä. Vaikka tietenkin on ihan eri pitsi ja kaikki. Mua huvitti siinä testineulannassa, kun suurin osa teki niinku 3 tällaista timanttia, miksi ne niitä sano. Niin. Ja sit mä olin silleen, mä olin tehnyt 3 ja se oli mun napaa. Sitten mä olisin, että oon mä jotenkin niinku pitkänapanen vai onko mulla jotenkin liian lyhyt? Pitkäselkäinen. No mut ei. Joo, napa, selkä. Joo. Miten niinku voi olla, että tää on niinku ihmisille lantio asti vai onko mulla joku pielessä tässä niinku... Niin joo. Tässä kuitenkin tässä suhteessa, mutta ei mulla sit ollut. Mutta mä joudun muutenkin aina tekemään vähän pidemmät. Niin mä tein sit vähän pidemmät. Joo. Mutta joo, tällainen tuli. Tää on kyllä varmaan tosi kiva. Ja sit kun tää on siitä Sandescannin Tynlinestä, viimeksi varmaan sanoinkin, niin tää on niin ohut, että tää laskeutuu tosi nätisti. Tää on varmaan kesällä tosi on kiva varmasti päällä. Aivan ihana, kyllä. Tää on semmonen, että mä aluksi mietin, että mä en tee tästä Tynlinestä enää mitään, että venyykö se semmoiseksi niin kuin muodottomaksi sit käytössä. Joo. Tää on niin ohut, mutta sitten jos pitää vähän testailla ja jos ei, niin sitten ehdottomasti niin tällaiseksi kesäneuleeksi, koska tää laskeutuu tosi nätisti. Kun tää on kyllä, joo, ja tosi tasainen sulla on tää käsiala taas, mutta sä oot viimeistellyt tän. Tää on kasteltu, joo. Ihan siis, niin sä kastelit ihan, kun mä miettinyt, kun mulla on tossa toi mun seuraava valmis tai mun valmis, niin en ole siis sitä vielä viimeistellyt, niin mä ajattelin, että siis onko tämmöiset niin kuin nämä kesälangat myös semmoisia, kun tämän mä oon vaan höyryttänyt silloin viime kesällä. No, mä oon tästä varmaan tosi huono, koska mä kastelen kaiken. Joo. Mä jotenkin se ei mitenkään venähdä sit siitä, tai?
No ei, No, tää niin, ainakaan kun venähtänyt. laittaa mittoihin sit kuivumaan, niin Niin. mun täytyy kokeilla. Joo. Joo. Mutta toisaalta, eikö belleä voi pestä pesukoneessakin? Ja No moni niin, oli mä nyt opin niin. tässä juuri että sitä uskaltaisi laittaa. Kyllä mä jotenkin ajattelisin, että puuvilla ei silleen samalla Niin. tavalla venyisi. Mutta sitten kun tässä on kuitenkin viskoosia myös. Se on kyllä totta. Ja viskoosista mulla on sitten niinku tavallaan muissa kankaissa, Niin, niinku että se voisi venä. mekoissa ja tälleen, sitten ne on saattanut kutistua tai venähtää tai jotain niinku mennä tyyliin. Mutta täytyy kokeilla. Joo. Joo. Mä voin nyt esitellä mulla on tää, mitä mulla oli viimeksi kesken kanssa, tää Magnolia Tea. Mä voin näyttää niin sinne. Eli tässä on tää pitsi tässä edessä ja sitten hihois tommonen pikkunen ja sitten täällä helmassa kanssa. Tää on itse asiassa mun ensimmäinen tämmönen kesäteepaita. Mä en ole tehnyt tällaisia lyhythihasia. Ja tässä on tää sama lanka, tää Drops Belle, kuin tässä mun toisessa paidassa. Tää on tosiaan nyt siis viimeistelemätön, niin täytyy nyt kokeilla sit sitä kastelua, että jos vähän ehkä tää neulepinta tästä niin kuin myös tasoittuisi. Mutta olen kyllä sinänsä ihan tyytyväinen. Ja toi on kyllä oikeasti varmaan, kun tulee lämpimät kelit. Niin mä luulen, joo, tässä vähän aikaisemmin puhuttiin, että onko tämä sitten jotenkin, niin kuin, siis tämähän on niissä mallikuvissa sellaisen tai se on se Knitting for Breakfast on se suunnittelija, niin aika semmoinen nuori nainen siinä mallikuvissa ja hyvin hoikka ja semmoista vähän niin kuin repalaisfarkkusortsit ja tosi stylin näköinen, mutta ei tämä nyt sitten vaan ole liian tätimäinen mulle, mutta ei se varmaan, täytyy kokeilla. Sun täytyy hankkia ne repalaiset farkkusortsit. Niin, totta. No siitähän se nyt vaan on kiinni. Tai sitten ei farkkusortseja, vaan semmoiset farkkuhaalarit. Niin, se olisi ihanat. Semmoiset sortsifarkkuhaalarit monta vuotta. Aivan. Niin mä ajattelin, että semmoisen kaahan toi se on tosi totta. kaunis. Kyllä, joo. Sitten toi väri vielä semmoista niin, kyllä. Niinpä. Täytyy pohtia. Laura, sit vaan farkkulappuhaalareita ostamaan. Eikö sä näkisi, että se olisi sun juttu? Musta no miksei, jos ne olisi vaan, niin, kyllä, miksei. Sellaiset löysät. Niin. Sitten tuolla puutarhassa hiihdellä ne päällä ja uimarannalla. Kyllä. Tosta ei liity siis tähän neulomiseen mitenkään, mutta kun mä oon monta vuotta haaveillut just sitä, että mun puutarhassa just semmoiset lappuhaalareet. Aivan, joo. Niin, nyt mä sitten vihdoin ostin, ne ei ole vielä tullut, mutta nyt mulla on niinku semmoiset vähän niinku liian isot farkkuhaalarit, jossa mä voin sitten tehdä puutarhahommia. Niinpä. Nyt kun on kevät, niin yllättäen aikaa menee aika paljon tuolla pihalla. Kyllä, joo. Että me ollaan nyt koko vappu iloisesti tehty pihatöitä. Okei, no niin. Just. Kaadettu kriikunapuita ja kirsikkapuita ja kaikkea, mitä siellä on niinku kasvanut tälleen päällekkäin ja yhteen. Joo, mä tein vähän samaa tuossa ennen vappua tein, mutta vappuna oli sitten tosiaan muita menoja tässä. Vappumenoja. Niin. Oliko sulla muuta valmista vielä? On. Mulla on tällainen, viime kesänä oli Novitalla se Millakal, jonka oli toi Pia-Maria Pekkanen suunnitellut näin. Mä tein tällaisen pitkän, mikä tää nyt on, neuletakki. Joo. Ja siinä oli siis semmoinen lyhyt versio, sitten oli semmoinen kiedottava versio, ja oliko joku muukin vielä, en muista. Mutta mä tein tämän pitkän, ja tää on Novinan hehkusta, ja tällaisen punaisen. Voi että. Ja tein tänne taskut. Ja sitten mä tein niinku mun tytölle semmoisen lyhyen vaaleanpunaisen tällaisen, ja sen mä tein valmiiksi. Joo. Sitten mä tein tämän muuten valmiiksi, mutta mulla ei enää niinku taskut tekemättä pitkään. Okei. Ja sit mä en löytänyt tähän sopivia nappeja. Ja sit mulla jäi jotenkin tää sen takia vähän niinku siihen, että ne taskut jäi kesken ja ilman nappeja. Joo. Ja viimeistelemättä. Joo. No sit mä pari viikkoa sitten siivosin mun työhuonetta ja sit mä että ai niin toikin. Se on koko talve ollut silleen niinku siinä niinku viikattuna vähän esillä. Just niin. Mut sit mä että no ei toi ei nyt jotenkin. Mutta sitten mä päätin, että nyt mä teen tämän valmiiksi. Ja oikeastihan tää on aika kiva. On todella ihana. Ja sitten kun mulla oli se nappiongelma, mä kävin viime syksyn ostaa tähän napit. Ja täällä on siis napin lävet tehtynä. Joo. Kummalla puolella ne edes on. Niin, että ne vähän jemmautuu sinne. Joo. Mutta sitten mä pistin tämän päälle ja mä että en mä mitään nappeja. Niin tarvii oikeesti. Niin ja ei mulla ole yhdessäkään tällaisessa pitkässä. Mä siis rakastan tällaisia pitkiä neuletakkeja. Joo. Mulla on näitä tosi monta. Okei. Niin ei mulla ole yhdessäkään näissä pitkässä neuletakissa niinku. Niin.
Ei ole nappeja. Niin, että ne on semmosia... En mä tähän mitään nappeja laita, ei itsekään löytynyt edes kummalla puolella. Niinpä, niin nehän piiloutuu sinne ihan tosi hyvin ne napilevet. No vähän silleen kesäksi. Ja sittenhän sulla on se vielä se tavallaan optio, että jos sä jossain vaiheessa haluat ne napit, niin sit voi laittaa. Just näin. Vähän mietin, että no joo, kesäksi tuleeko käytettyä, mutta kesällä on kyllä aika paljon niitä viileämpiä päiviä. On. Se, mikä mä oon vähän ehkä mietityttää... mietityttää... Eikö viikolla jo tyyliin on viileämpiä päiviä luvattu? Just näin. Mä vähän mietityttää tää hehku, että kutiaaks tää just, jos on kesällä, tiedätkö, tokki, niin laittaa näin, mutta sen näkee sit käytössä. Sen näkee käytössä, kyllä. Aivan ihana. Mutta aika hauska. Päätin kerrankin repästä viime kesänä silloin, kun oli se, ja ostin punasta. Niinpä. Ei vielä tällaista ihan punasta, ja olin silleen, että okei, tää ei ehkä ole niin kuin mun juttu, mutta kyllä mä tästä tykkään. On siis todella ihana. Ja just se, että kyllä tämä, niinku, vaikka tässä nyt heti niinku jotenkin joulu ja tontut ja semmoinen tulee mieleen, mutta sitten toisaalta just kun ajattelee, että se riippuu niin paljon, mihin sä yhdistät sen, no sepä. Että siitä saa niinku moneen vuoden aikaa, tai siis kaikkiin vuoden aikoihin. Kyllä, ja kesänäkön kanssa tämä menee. Ehdottomasti, todella ihana. Mutta kyllä toi joulu ja toi tonttujuttu tuli sitten silleen mieleen, että kun mä olin tuossa menossa töihin käymään, mä teen yleensä etänä töitä, niin olin menossa töihin käymään, sitten mä laitan sen aamu päälle, sitten no en mä nyt ehkä näin joulunen laitan toisen painon. Joo, ja ehkä sitten taas niinku syksystä alkaa niin käyttää mä luulen, enemmän. Että kun tää on niin tällainen. Mutta katsotaan, miten sitten käy. Niinpä, tosi nätti. Mulla on sitten toinen valmistunut, on se Kemiönsaaren villapaita, mikä oli viime kerralla kesken, eli se Marika Moodigin suunnittelema ja Veenön siitä Saaren lampaiden langasta tehty. Joo. Se tuli mun ystävälle lahjaksi ja mulla ei ole nyt sitä tässä enää, laitetaan kuvia muutamia tähän siitä valmistuneesta ja oli kyllä saajalleen mieluisa. Joo. Ton tykännyt ja ei se tarina vielä siihen pääty, kohta näette sitten. Saaka jatkuu, mutta laitetaan tosiaan kuvia siitä, että mulla ei nyt ole tässä sitä. Okei. Mulla ei ole muuta valmista. Mullakin oli nämä 2, toki nyt on niinku pihahommissa mennyt aikaa. Niinpä, mutta... just näin. Joo. Mitäs meillä on kesken? Mulla on samat keskeneräiset kuin viime kerrallakin. Joo. Toki mukana vaan tämä, mitä nyt neulonkin, eli tämä on se Field Sweateri Camilla Vadin, joka oli niin, että tämä oli tästä Dropsin pellestä sen takia, että ei haluttu mitään, missä on villaa tai muuta. Mä oon saanut toisen hihan tähän tehtyä. Minkä kokoisella puikolla sä teet sitä? Mä teen tätä 3 puolikkailla, mutta mä otin 3 nyt tähän, kun mä teen tähän nyt tämän resorin tänne hihaan. Aivan, joo. Mutta 3 puolikkailla. Mä oon kanssa tehnyt siis tätä pelleä 3 puolikkaalla. Joo. Musta pelles tulee niin kuin... tiiviimmän näköinen toi pinta kuin mulla. Voi tai en mä tiedä, mulla on kun se löpsökäsiala, niin tällä löysä siis. Mä olin tuossa jossain kangaskaupassa, lankakaupassa. Joo. Niin nyt just viikolla, kun kävin töissä, niin kävin samalla lankakaupoilla, niin se just sanoi tästä, että pitää tehdä vähän niin kuin belle niin kuin silleen tiiviimmin, ja laskeutuu nätisti. Joo. Mutta mä oon miettinyt, että pitäisikö mun tehdä ihan jopa 3, mutta kun mun täytyy sanoa, että siis 3 puolikas on mulla sellainen niin kuin, se on mun sellainen niin kuin, lakkaripuikko. Se on niin kuin sellainen pienin, mikä mulla menee mieluusti, tai siis mitä mä pystyn niin kuin mielellään käyttämään. Että 3 on jo niin ohut mulle, että siis musta tuntuu, että mun jotenkin tulee niin kuin sormet ja ranteet kipeäksi. Aika jännä, kun mä taas jotenkin ajattelin sen varsinkin, kun mulla on tää jännettävän tulevaisuus, että mä haluan, että se on mahdollisimman pientä ja kevyttä, että se ei tule. Joo. Mutta sen takia, että se painaa niin kuin mun mielestä sit se työ enemmän. Voi ehkä olla, mutta sitten jotenkin musta tuntuu, että en mä tiedä, onko mä jotkut ihmeen nakkisormet vai mitä, mutta musta mun täytyy niin kuitenkin kauheasti puristaa sitä ohutta puikkoa silleen. Ehkä mulla on tekniikkakysymys. Ehkä se on sun joku oma ajatus siitä, koska siis Laura tekee ihan todella kauniita vesiveritöitä, että en usko, että hänen sormissaan on vika. No niin, mutta joo. Mutta mielenkiintoista, että tulee tosiaan niin, ihan samalla puikolla niin kuin erinäköistä. Joo. Kyllä. Mutta tämä on musta ehkä parasta just siitä, että tavallaan jollekin kommentteihin viime jakson jälkeen laitoinkin siitä, että musta on hauska se, että suunnittelija suunnittelee jonkun neuleen. Kyllä. Ja kuin erinäköisiä on sitten, kun siinä on kuitenkin se tekijän niin kuin
vapaus siitä, just miten näin. hän näkee Joo, sen kyllä. ja mikä on hänen käsialansa. Siis mitkä värit ensinnäkin valitsee, mikä lanka ja niin kuin näin. Ja sitten vielä se käsiala kyllä, päälle. just sitten näin. kaikki kuitenkin vähän toinen tekee vähän kropatun, toinen tekee pidemmän, yksi tekee 3/4 hihat. Kuinka niistä tulee lopputulosta voi olla ihan tosi erilaisia keskenään. Kyllä. Mutta se musta tässä neulomisesta ehkä niinku just on yksi niistä Kyllä, se on se yksi rikkauksia, että siinä on se tavallaan just se omankin luovuuden, että vaikka se lähtökohta on tietysti just usein se, että on joku ohje, mutta että sitten se saa sitä omaa niin kuin, oman näköiseksi tehdä sitä sitten. Toi. Kyllä, ihan oman mielen mukaan. Niinku, ja mä rakastan kaikkea ja sen takia, vaikka mä en niinku Ravelrya silleen käytä ihan kauheasti itse muuten, mutta kyllä mä sieltä kattelen just ihmisten valmiita. Kyllä mä katon kanssa, joo. Ja mä oon saanut se, että monta niin kuin vinkkiäkin ja tavallaan ideaa, että noit värejä tolleen voisi tehdä. Joo, ja Instassa sama. Joo, se on sama, kyllä. Joo. Että kyllä mä ihan sitä varten välillä selailen. Niinpä. Yllättävän paljon menee oikeasti loppujen lopuksi aikaa siihen. Menee, joo. Menee siihen aikaan joo, ja sitten mäkin olen aika sit paljon niin jään pohtimaan myös, että no minkä ohjeen mä nyt sitten hankin ja mikä olisi nyt sitten se niin silleen. Ja sitten katsoo just mäkin katson monesti, että mitä lankaa ihmiset on käyttänyt, onko kukaan käyttänyt jotain tiettyä lankaa tuossa projektissa ja näin, niin se on kyllä tosi hyvä tuommoinen tietokanta. Tai sanotaanko tietokanta, mutta joo. Joo, mutta mä en osaa käyttää sitä silleen, miten toiset käyttää. En mäkään. Ne lisää projektikuvia, mutta kyllä mulla on Insta sitten enemmän sitä vaan. Joo, sama. Enkä mä myöskään, niin siellä on jotain keskustelua tämmöisiä ryhmiäkin, tai että niitäkään mä en ole. Mä johonkin kuulunkin, mutta ei ole tullut kyllä käytyä niissä oikein mäkään en jotenkin osallistu niihin millään tavalla, että saatan joskus käydä lukemassa jotakin, mutta niin kuin. Mulla on tässä nyt toinen keskeneräinen, tai siis tämähän on mun ensimmäinen keskeneräinen tässä, on Kemiönsaaren villapaita numero 2. Yes. Tämä tulee nyt tälle ystäväni pojalle. Täällä on nyt sitten tällaiset värit valikoituneet. Hän on siis itse valinnut nämä värit ja ostanut sieltä saarelta. Eli tässä on tällainen aivan ihana, vähän niin kuin jopa lehmuksen, mun mielestä tämmöinen lehmuksen vihreä. Tai tämmöinen niin kuin vaalea olivi, ja sitten tämä sama, tämä petroli, mikä oli siinä ruskeassa paidassa. Niin tässä on nyt tämä kaarrokkeen kirjaneule on nyt valmis. Mun täytyisi nyt sitten tehdä noin lyhennetyt kerrokset sinne taakse, ja sitten alkaa erotella hihat ja pätkytellä sitten vartaloa. Niin, eli he toi sulle samalla uudet Joo, he oli ostanut silloin samaan aikaan silloin viime kesänä, ostivat ne langat sieltä. Mutta sä et tiennyt vielä silloin, että mä tiesin itse asiassa, mutta mä aloitin tätä vasta sitten niinku viime jakson jälkeen, kun mä sain sen valmiiksi. Toi on ihana toi vaaleampi vihreä. Tämä on todella keväinen kyllä. Joo. Siis on toi kaunis toi toinenkin, mutta niin jotenkin toi vielä on semmoinen oikein. Ja tässä tämä kuvio oikein niin pomppaa täältä jotenkin silleen, että on tosi. No, mutta sitten heillä on samistelupaidat. Heillä on sitten samistelupaidat, joo, kyllä. Ihanaa. Joo, niin semmoista nyt sitten. Mutta katsotaan nyt, tämä on just sellainen, että sit jos nyt tulee tosi lämpimiä kelejä, niin tämmöistä niin kuin ihan 100% suomalaisen lampaavillaa, niin en neulo kyllä millään helteellä. Että siinä menee raja. No, mutta katsotaan. Mutta he tietää se, ei heillä ole mitään deadlinea siis silleen, että ettei ole. Ettei ole mitään paniikkia sen suhteen. Kyllä. Mulla ei ole mitään muita keskeneräisiä. No mulla on itse asiassa vaan tämä, mä voin vielä tän näyttää, kun mä viimeksi puhuin siitä hameesta, että mä haluan tehdä hameen. Eli mulla oli siinä useampiakin, mitä mä pohdin, oli sitä Kutovakikan hametta ja sitten se oli August Knitsiä. Ja päädyin nyt sitten siihen Hip Knit Shopin hellehameeseen, mutta teen sen nyt omalla muokkauksella, eli omilla, niin kuin oma malli, siis niin kuin tavallaan se muoto. Että mä en tee sellaista kapeata, niin kuin se mallikuvassa tai siinä mallissa on. Mä oon nyt vaan tehnyt tästä tällaista siis. Niin se alkaa alhaalta. Tämä alkaa alhaalta, joo. Se mua viehätti siinä niin hirveästi, että siihen alas tulee se semmoinen ihana tämmöinen aaltoileva pitsi. Niin mä sen takia päädyin siihen. Niin mä oon nyt vaan tehnyt tällaista mallitilkkua. Mä voin tätä vähän vilauttaa. Tässä on tämä sama Dropsin Belle. Niin mun mielestä siitä tulee kyllä aika. Tämä ei ole vielä ihan valmis tämä tilkku, mutta tässäkin niin kuin tavallaan sit lähinnä katoin just sitä, että tässä on 3,5 puikko, että pitäisikö mun sitten tehdä. Niin 3. Pitäisikö mun sitten kokeilla vielä 3. Tai 325. Ei mulla ole sellaista.
sitä mä en tullut ajatelleeksi, jos heittäytyisi villiksi. Mä en ikinä ne ollut 3-2 millään tommosilla välimuotoilla. Oikeesti. Tai noilla niinku, ikinä. Mulla on aina niitä, kun mä jotenkin haen sitä neulettiheitä. Niin just. Joo. Mut joo. Toi on kyllä ihan kaunis. Tästä mä uskon, että siitä tulee kyllä nätti. Vähän jouduin siis tietenkin säätämään, että mä ostin sen hameen, mä ostin sen puseron ohjeen. Joo. Mä sain siitä sen pitsin, mutta tietenkin mä voin mitään silmukkamääriä siitä katsoa, ja siinä piti niinku itse miettiä, että kun siellä tietysti sanotaan, että luon niin ja niin paljon silmukoita, mutta et sitten kun niinku tavallaan sen paitaan, mutta tietenkin mä voin sitä silleen tehdä, että mä luon sen mukaan, koska siitä tulee alaosa, niin sitten piti niinku miettiä, että tämä pitää niinku lähtö olla niin ja niin paljolla silmukalla jaollinen, ja sitten pitää, niinku, kun tästä tulee näitä vähän niinku lisäyksiä näillä langankierroilla, että sitten kun pääsee tänne, niin pitääkin olla niin ja niin monella silmukalla, että siinä pitää vähän lisätä välissä. Niin, eli sun pitää tavallaan laskea, että tässä mä joudun vähän tekemään simpukan jälkeen tavallaan. Että siinä joutuu vähän niinku lisää silmukoita. Onko sulla ajatus, että siitä tulee kuin leveä sitten? No kun mä en ole ihan nyt vielä sitä mitannut. Mä ajattelin, että mä katson jostain niin kuin olemassa olevasta ihan siis kesähameesta. Niin katon vähän minkä levyinen se on. Ja about sit semmonen. Pituus on ehkä johonkin tähän vähän polven alapuolelle. Suurin piirtein. Mutta kyllä se saa olla aika semmonen niin kuin, tavallaan melko runsas se alaosa. Ei ylhäältä asti vai silleen, että se lähtee tästä niin kuin aika ylhäältä asti. Että kyllä mä ajattelin, että mä teen siihen vyötärön jotkut kavennukset ja sitten mä teen semmoisen vyötärökaistalle, mihin tulee sitten kumppari. Mutta ei nyt ehkä ihan, no täytyy katsoa, kun pääsee sinne asti. Niin, miten se sitten lähtee istumaan. Miten sitten. Paljonkohan toi niin kuin venyy, koska mä mietin, että... Niin, se on just se hyvä kysymys. Kyllähän tämä nyt venyy. Ja just se, että tämähän on tosi läpinäkymä myöskin, että pitäisikö mun sit oikeasti, jouduks mä nyt taipuun siihen 3, katsotaan. Niin, tai sit sulla on siellä jotkut lyhyet shortsit. Niin, siis varmaan joka tapauksessa täytyy olla. Kyllä. Tietenkin, mutta joo. Mutta tää on nyt vielä tällä asteella, että... No, mut kato. Mut yritän... Sä saat sen täksi kesäksi vielä. Mä jotenkin ajattelin, että juhannushame. Joo. Että... Katsellaan. On tässä nyt melkein 2 kuukautta. Pitäisi vähän töitäkin tehdä välillä ja kaikkea. Joo. Tästä tulee kyllä kiva. No joo, mä toivon, että se sitten tulee. Oliko sulla muita keskeeräisiä? Mulla ei ole nyt muuta kesken. No mä vaan sitten jatkaa tästä mun... mähän olin siis Helsingissä töissä 1 päivä käymässä. Ja sitten mä kun mulla oli vähän auki se mun kesähame juttu, että mitä mä tekee vai lähdekö mä tekee vai mä oon niinku pallotellut tätä moneen kertaan, että mitä mä teen, jos mä teen, teeks mä, no en mä nyt tee ja katsellut erilaisia kuvia ja kaikkia muita ja sit mä yhtäkkiä olen silleen, että ei, että nyt mä tiedän mitä mä haluan tehdä. Että mä haluan tehdä sen Petitechnitin sen summer dressin. Aivan. Vai kumpi se oli, eikö oliko se hame vai? Hame taisi olla, joo. Ja 2 vuoden takaa. Joo. Ja sit mä rupesin katsoa, että no myydäänkö sitä ohjetta enää missään. No ei tietenkään. Oliko se Petitechnitin vai Sandesi? Eikö se ole Sandesgarnin ohje? No saattoi muuten olla. No laitetaan tänne. Me laitetaan se tähän alle, koska joo. Ja sit mä rupesin sitä siellä työpaikalla tietysti ennen kuin mä lähdin töistä. Mä olisin, että no nyt kun mä oon täällä, niin mä käyn niinku samalla katsoa, että jos löytyisi jostain. Niin no eihän sitä löydy enää mistään, kun se on 2 vuotta vanha, koska eihän niillä ole. Joo. No sit mä rupesin kuukaa kaikkia verkkokauppoja, että olisiko jossain enää. Joo. Ei oo. Ja sit mä olisin silleen, että okei, no ei ole missään lähellä verkkokaupassa, en tietenkään kaikkia verkkokauppoja kuulannut, mutta sit mä olisin, että okei. No, että jos mä kävisin hakemaan jotain samantyyppistä lankaa, ja sitten mä ajattelin, että vitsi, pitäisikö mun käydä snurressa. No sit mä jotenkin petyin siitä, kun ei sitä oo. Sitten vähän saattaa fiilis lässähtääkin tavallaan just siihen, että no tähänkö tää nyt kaatuu, että mä en saa ohjetta. Niin. Sitten sit mä mietin, kun niillä on tänä vuonna ne samalla sillä pitsikuviolla housut ja sitten semmoiset shortsit. Ja sit mä olin silleen, että okei, että pitäisikö mun tehdä sittenkin tuollaiset shortsit? Aika ihanat. Joo, että ne vois olla aika kivat. Joo. No sit mä, että no en mä tee, mua jotenkin harmitti se hame-asia. Niin. Sit mä, että no en mene hakemaan, että en tee. Ja sit mä olin silleen, että no, että voiko mä käyttää tuollaisia housuja? Niin just. Mä, että no siis mun mielestä kuulostaa ihanalta.
Siis ne olisi varmaan ihanat, mutta mä olin jotenkin siinä vaiheessa niin addiktoitunut, mä halusin hameen. Näin, joo. Niin sit mä olin se, että no en mä niinku hae noita, mikä nyt tälleen jälkikäteen, miksi en hakenut. Muista semmoset pitsiset shortsit olisi oikeasti aika ihanat. Ne olisi todella ihanat. Joo, no nyt pitää miettiä, saada ne netistäkin Joo. No sit mä olin silleen, että no en tiedä, lähdin kuitenkin jo vähän kotiin päin siinä ja päätin sit matkalle, että mä käyn kuitenkin lankakaupassa, kun mä nyt kerta oon täällä. Joo. Ja sit mä että no mä haluan tehdä joko mekon tai hameen. Ja sit, jos ei siihen ole kerta ohjetta, niin how hard could it be? Joo. Mähän katon itse itselleni jostain pitsimallin ja rupean sit sitä tekemään. Teet itse? Joo. No sit mä olin ajatellut, että jotain tämän väristä kuin Lauran tää on. Ja mä olin, että se olisi tosi ihana ja just kesänä ja näin. No sit mä menen sinne kauppaan ja lopputulos on se, että mä ostin sinistä. Ja sit mä olin ajatellut, että no tyynline ehkä, tai line. Joo. No sit mä tuon Dropsin safranin kanssa sieltä ulos. Silleen, että mitä tässä kävi. Ullatuus. Ja sit tätä on niinku aika monta kerää. Että tästä saa niinku, jos haluaa tehdä niinku ihan mekon. Tulee niin ihan housua ja shortsia ja hametta ja kaikkea. No ei nyt ehkä niin ihan, mutta siis varmaan silleen, että jos tekee mekon, niin sit siitä jää kyllä ehkä vielä johonkin. Shortseihin voisi ehkä jäädä jopa. Tai toppia ainakin, niin. Joo. Mutta mä nyt ehkä niiden ohjeella sit olisin sen halunnut. Mä mietin, että eikö mä ostaks mä sen shortsiohjeen sitten. Niin. Mutta kun niillä on se samassa, että pitää ostaa aina langat. Ai kun niin, ne myydään aina sen kanssa. Joo. Niin sen takia sen niin väkisinkin teet sitten Mä oon miettinyt, siis kun mä en ole Sandesgardenin ohjeella koskaan tehnyt, että siis onko siinä joku, että pitääkö sun ostaa niinku tietty määrä sitä lankaa, vai riittääkö yksi kerä? Mun mielestä, mä en ole koskaan tehnyt. Vai ne kaikki langat, mitä siihen menee? Ne NS-langat. Okei, niin, eli joutuu ostamaan niin. Niinku ihan sen koko määrä. Joo, näin mä oon ehkä ymmärtänyt. Just niin. No siinä on se syy, miksi mä en ole niillä koskaan. Mä arvasin. Niin, mulla on ollut siitä pitkään vähän niin kuin mielipide, että onko se mun mielestä ihan ok vai eikö se ole. Niin. Koska siinä ehkä menee just se neulojen vapaus. Siinä menee kyllä se. Joo, ja ne on hyviä lankoja, sitä sanoo. Joo. Mutta koska mun mielestä pitää saada käyttää myös omaa luovuutta, niin se on niinku, ehkä mulla vähän kyllä. Jotenkin ajattelen. Joo, että tavallaan just, että jos siinä olisi määritelty tai jollain tavalla joku minimimäärä tai joku tämmöinen, että ostan nyt vaikka sitten, se on se tyhmää ostaa yksikin kerran jotain, mitä sä et sitten välttämättä tule käyttää, mutta sillähän kyllä nyt jo sitten ostaa vaikka johonkin, no tuommoista vaikka johonkin tiskirätteihin, tai siis johonkin siis sellaisen niin kuin, johonkin virkattuun tablettiin, tämmöiseen niin kuin pöytätablettiin tai johonkin, mutta siis joo. Joo, mutta sitten mä vaan niinku lähdin noiden kanssa. Mä olin ajatellut toinen, mikä olisi ihanaa, että olisi tehnyt puresilkistä. Niin. Sitten mä ajattelin, että se olisi semmoinen, kun se on niin ihana se paita kuitenkin, mikä mulla on siitä. Joo. Sitten mä ajattelin, että no joo, ei sitä niin montaa kerää sitten mene, että niin pitäisikö tehdä siitä. No, en tehnyt sitten. Niinpä. Sitten mä googlasin siinä matkalla, kun mä olin menossa, mä ajattelin, että, niin, että se Pierre Dress, mistä mä puhuin viime kerran siitä Pierre Topista. Joo. Nyt se dress on kyllä tosi kaunis, siinä on tosi kaunis pitsi. Että olisiko mun pitänyt tehdä sitten se, no, lopputulos on nyt tää, että mulla on noin langat. Mutta sulla ei vielä ohjetta. Joo. Mä vähän kattelin siitä japanilaisista pitsineulemallikirjasta muutamaakin. Ja sitten muutama, että jos vähän muokkailisi, niin tulisiko kivoja. Joo. Mutta en ole vielä ehtinyt tehdä koetilkkua, että pitää vähän katsoa, niinpä. mitä siitä tulee. Joo. Maailma, taivas on rajana. No homma eskaloitu. Niin, näin se usein käy, ymmärrän. Tää on tällä. Osaan samaistua. Oliko sulla muita mitään uusia suunnitelmia? Ei mulla oikein nyt oo sitten. Et mulla on nyt ehkä pienesti vähäsen ollut tässä sellainen neule, tämmönen niinku, ehkä inspispuute. Niin. Että mullahan on yleensä tosi paljon, yleensä ollut aika montakin keskeneräistä. Mutta ehkä se sitten, nyt tässä on tavallaan sit, kun mä saan sitä hametta nyt aloitettua ja sitten mä teen sitä ja sitten tulee mitä tulee sitten niinku tavallaan matkan varrella sit uusia ideoita, niin sitten mä lähden niitä toteuttaa, jos... Kyllä, ja sitten tosiaan tässä on kuitenkin vaan 2 viikkoa nyt tässä väliin, niin ei ole ehtinyt. Niinpä, tehdä. Kyllä. Ollut vähän muitakin elämän juttuja. Elämä tuli väliin. Kyllä. Joo. Hei, katsotaanko, jos meillä ei ole muita niin kuin valmiita ja suunnitelmia. Me ajateltiin tänään näyttää tosiaan vähän semmoisia neuleita, mitä me ei niin paljon käytetä. Niin, on tehty.
tullut tehtyä ja silloin oltu varmasti innoissamme ja näin, mutta sitten jostain syystä on jäänyt kaapin perukoille. Kyllä. Mäkin kaivoin äsken tuolta siis yläkerran tuolta semmoisesta kaapista, missä mä en yleensä edes käy siellä vaatekaan tai semmoinen iso kaappi ja siellä jossain laatikossa oli noita neuleita, että en mä olisi koko talvella muistanut niitä, kun on ollut siellä ja näin, niin katsotaan vähän niitä läpi, että mikä voisi olla sitten tavallaan semmoinen, onko jotain yhdistävää tekijää tai jotenkin vaan ei ole nyt sitten on mulla niinku suurimmassa osassa joku syy, miksi mä en niitä käytä. Joo, niinpä. Ja mulla kävi silleen tosi harmillisesti, että mulla oli yksi semmoinen, minkä mä keksin tossa, että mun täytyy luntata. Joo. Semmoinen lumineuletakki, minkä mä oon tehnyt pari vuotta sitten. Ja jostain syystä mä jätin sen nyt kotiin, mutta me voidaan laittaa tästä siitä kuva. Niin voi laittaa kuva, joo. Siis, mä oon tehnyt sen, siis muistaakseni se on Novitan lehdestä 1.2022. Okei. Ja se oli siitä, mikä Novitan yhteistyötä siitä Yorkshire Spinneristä tehty. Joo. Semmoinen harmaa kautta vaaleansininen, aika tävärinen, ehkä vähän tummempi. Niin. Semmoinen palmikkoneuletakki. Ja siis mulla ei ole mitään syytä, miksi mä en olisi. Mä käytän paljon neuletakkia, niin sä tiedät. Mutta ehkä se syy on se, että sinne ei ole taskuja. Okei. Kun mulla on aina puhelintaskussa. Niin justiin. Joo, no se voi olla. Kun se on tosi ihana, se on tosi pehmeä, se on tosi lämmin, se istuu mulle. Voisitko lisätä siihen taskut? Voisin, mä varmaan. Se on ollut monta vuotta siellä kaapissa. Niin. Mä oon aina välillä laittanut se siihen ehdolle, että jos mä laittaisin tämän päälle. Niin justiin, mutta se ei ole vaan se ei vaan niin lähe. Ehkä se on ei ole mitään syytä. Se on varmaan just se taskujen puute sitten, varmaan on. Me laitetaan tähän siis kuva, niin te näette. Kuvaa, niin. Joo. Kiva. Mutta se on tosi harmi, koska mä muistan, että mä tein sitä aika pitkään. Se oli semmoisia ensimmäisiä tavallaan oikeasti isoja töitä, niin aivan. Pitkästä aikaa tein. Ja joo. Suha jäi. Okei, no tälleenkin voi käydä. Ja sitten vaikka niinku tavallaan kaikki natsaa, väriä, materiaalia, mallia, kaikki. Niin sitten on toinen pieni yksityiskohta, niin sitten voi olla siitäkin. Niin. Mutta on se pystyt muokkaamaan ehkä. Ehkä. Laittaisitko siihen niinku semmoiset niinku läppätaskut vai voiko sitä purkaa jotenkin sitten keskeltä? No toki siinä on se palmikko, mutta kaikkea voi purkaa. Mutta jos siihen lekisi niinku semmoiset läppätaskut, että tavallaan, että kun siinä on se palmikko, niin en mä ehkä siihen päälle laittaisi. Niin muuten se näyttää vähän semmoiselta torttapotortalta. Niin tai sitten pitäisi tehdä samaa palvikkoa. Niin, mutta jos siihen purkaisi niinku just semmoisen pätkän ja tekisi semmoiset sisäläpän sinne. Joo, niin aivan. Silleenhän siitä voisi tulla. Niinpä. Siinä on myös ehkä se, nyt kun niin kuin tuli puheeksi, niin siinä on semmoinen taitettava täältä toi kaulus. Okei. Että tässä se on niin kuin aika leveä molemmin puolin ja sitten se taitetaan tässä kohtaa. Se on shaalikaulus tai semmoinen. No ei se niin korkea ole, mutta semmoinen vähän taitettava. Mä en tiedä, onko se sitten se syy. Sekin tietty voi olla. No joo. Lähteekö se tästä sitten niinku silleen, pysyykö se? Ei, kun se pysyy kyllä ihan niinku siististi. Se on tavallaan niinku kokonaisuudessaan yhteen suuntaan tästä ja sitten se taitetaan täältä ylhäällä. Ok, joo. No joo. No mutta. Se oli semmoinen. Joo. Tehdäänkö me vuorotellen vai haluatko käydä? Joo. No mulla on tässä sitten tämmönen liivi, minkä mä oon tehnyt. En nyt muista, koska tää on tehty, mutta siis tää on tosta Dropsin Airista. Tällainen. Siis miksi et sä käytät vai ei? Tää oli alun perin siis auki. Joo. Tästä näin. Ja sitten mä laitoin sen, tai siis jotenkin ajattelin, että no ei ole hyvä, niin laitoin sen tosta kiinni. Tää on siis saanut inspiraationsa. Instagramissa on semmoinen kuin North.knitter. Hän on ehkä espanjalainen, ainakin tämän kuvan. Mä voin tähänkin laittaa se kuva. Mulla on se, mistä mä sain sen inspiraation. Mutta niin, jos on oma ohje kuitenkin taas? Joo, tämän mä oon tehnyt niin kuin kyllä omasta päästä. Joo. Mutta ne on kaikki espanjaksi ne tekstit siinä. Mä en valitettavasti puhu espanjaa, mutta en tiedä mikä tässä on. Se on niin kaunis ja noi frillat. Mä muistan, kun sä teit. Niin, on tää frilla, totta. Ja sit mä olin ihan silleen, että ei vitsi, että mäkin haluan tollasen, että toi on niinku niin, ota tosi tästä. kaunis. Ole hyvä. Siis, joo. Se on jännä, mutta siinä ei ole mitään, että sulla ei ole semmoinen olo, että se ei vaan niinku istu. No tavallaan okei. Nyt siis tässä on nyt se, että mä en ymmärrä neuleliivien ideaa. Sama kuin mä en ymmärrä toppaliivejä. Minkä kanssa niitä käytetään? Siis koska tavallaan, jos on sen verran, no niitä ehkä käytetään sitten tämmöistä neuleliiviä syksyllä, kun ei ole vielä niin kylmä, että tarvitsisi
olla sit hihoista lämmin, tai niinku käsivarsista lämmin. Totta, mä en niinku ihan ole nyt ymmärtänyt tätä. Mä käytän kyllä toppaliiviä paljon, varsinkin niinku urheillessa. Niin. No joo, se tietty joo. Mutta tietysti neulen kanssa en lähde urheilemaan. Niin. Mutta siis mä ymmärrän ton ajatuksen. Siis tää on kauhean kaunis kyllä mekon päällä ja niinku näin. Mutta se ei vaan tuu Mutta sitten, että mä niinku, tää on ehkä sitten semmoinen enemmän niinku asuste, että tavallaan mikä hyöty tässä on. No tää on niinku osa asua ehkä joo, mutta ei tää sitten kuitenkaan mun mielestä lämmitä silleen. Niin, totta. Kun ei ole niitä hihoja. Pitäisikö tähän sitten neuloa vaan hihat? Tuleeko siitä hassun näköinen? En tiedä, tulee hassu. Joo. Se tulee vähän ehkä semmoinen, mulle tulee niinku ysäri mieleen, kun mä en tiedä, muistatko jossain vaiheessa puhettiin teepaita ja sitten sinne alle semmoinen ohut pitkä ihanen teepaita. Kyllä muistan ja siis muistan sellaisiakin, että sitten on ollut joku semmoinen ohut olkainen toppi siinä niin kuin teepaidan päällä. Niitähän on kai nyt taas tullut vähän sen. Ilmeisesti, joo. Se on ihan hauskan näköinen kyllä. Niin. Mutta älä tee tosta semmoista. En mä tee tästä. Ehkä mä yritän syksyllä, alkusyksystä. Koska siis toi on tosi kaunis, toi väri on aivan ihana. Tää on tosi nätti, ja sit tossa on toi jotenkin kun siinä on noin frillat ja sit se lähtee tästä. Ja sit kun se on aluksi ollut auki ja sit sä oot laittanut sen kiinni ja siinä on se on niinku tosi kaunis. Niin, okei. Musta toi on ihana. No mä ehkä annan tälle vielä mahdollisuuden. Joo. Mutta just tää tavallaan. Niin, toinen näkee. Niin. Toinen näkee aina eri tavalla. Okei. Mulla on siis seuraava, ja tää on siis todella, todella harmi. Mä tein tän, vuosi, 2 sitten. Oh my god. Nyt mä oikeesti mieromahan nyt. Jos et sä käytä. No en. Ja siis tää on ihan kauheeta. Tää on siis semmonen juttu, että tää on Slow Knits by Elinan Lupinneplause. Ja tää on muistaakseni Isakerin Trio 1. Ja sit mulla oli Mohairina Novitan Tuuli, koska mä olin sitä kaavissa. Ja tää on siis tässä on semmonen tarina, toivottavasti Elinalle on ok, että me kerrotaan tää. Eli Elina oli tehnyt itselleen tällaisen paidan. Ja sit me joka neuletapaamisessa, meitä oli muutamakin, me oltiin sitä mieltä, että please Elina, että teet ohje. Että tää on ihana. Ja meni ehkä vuosi, Joo. Ja Elina sitten teki tästä ohjeen ja me päästiin tätä testineulomaan. Ja tää on siis todella kaunis. Mä tuun näyttää tätä pitsiä sinne Se lähemmäs. On kyllä siis niin ihana. Siis tää on niin ihana ja kaunis ja upea. Ja sitten tää on vielä tosi tällaista pientä ja ohutta pitsiä. Ja ihan siis. Mä olin silleen, että jes, ihanaa, että tää on parasta ikinä. Ja mä tein tästä niinku tällaisen vaalean ja tätä mä varmasti käytän. Käy kaiken kanssa ja tämmöinen kotona ja työssä ja juhlissa. Ja tää on tosi kevyt ja tällainen. Joo. Mutta tää on mulle liian iso. Siis niin iso, että tää ei niinku näytä hyvältä. Ei ole semmoinen nätti oversize, vaan semmoinen läski oversize, jos sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Tiedätkö? Tiedän. Siis tämä näyttää vaan liian isolta. Siis että se niinku, malli on sellainen, että se pitäisi olla pienempi. Niin. Mä vaan jotenkin valitsin niinku semmoisen, että se ei vaan. Sitten mä oon niinku, tää on kanssa ollut siinä kasassa, että missä samassa kasassa tämän kanssa. Joo. Missä mä oon niinku miettinyt, mitä mä tälle teen. Nyt mä ehdotan sulle, että tehdään vaihtarit. Ota sieltä. Kiitos. Ole hyvä. No me puhumme tästä vielä privaatisti vähän, mutta siis tää on aivan. On, ja sit kun mä mietin, että mä puran sen, mutta kun siinä on se Isakerin Trio ja sit se Mohair sekaisin, niin ei sitä voi edes purkaa. Aivan niin, joo. Sitten mä annoin sen meidän äidillekin jo, ja sit äiti laittoi sen päälle. Oliko se sillekin ihan valtava iso? Sitten se oli silleen, että no hän on tosi ihana, että hän ottaa tätä. Niin. Sitten se tuli kuukauden päästä takaisin ja sanoi, että kun ei tämä niinku valikoidu mun päälle, että kun se on niin iso. Mikä ihme? Niin. No mä sovitan tätä kuvausten jälkeen. Joo. Näin tehdään. Se olisikin hyvä, jos se saisi kodin. Niinpä, siis. Kyllä. Joo, ja siis, palataan tähän, mutta siis ihanaa, että saisi sulta kodin, koska tämä on semmoinen, että tätä ei voi purkaa. Mä haluaisin tehdä tällaisen joskus toisen, mutta sitten mä oon niinku tullut siihen tulokseen, että tämä on sen verran isotöinen, että mä en tee sitä just nyt. Mutta varmasti teen, ja siis se Elinan semmoinen, silloin semmoinen oliivivihreä tällainen, ja se on ihana. Kyllä, ja se käy hänelle tosi niin, upeasti. Joo, mutta mä ajattelin, että mun täytyy vaan tehdä niinku reteesti pienempi koko. Niinpä. Mutta tässä on vähän ehkä sama juttu kuin siinä Rose Sweaterissa, että jos mä valitsen sen
sen verran oversize, kun sen kuuluu olla, niin se ei vaan niin kuin istu mulle nätisti. Niin justiin, joo, että sit se on vaan kerta Niin. kaikkiaan liian iso. Että sit mun täytyy vaan ottaa vähän pienempi, että se olisi vaikka väljyys joku 10-15 senttiä, niin se on sit hyvä. Kissa täällä vähän pyörii. Joo. Ihmettelee, että mitä me oikein touhutaan. Kyllä. No, mutta sä sovitat tätä, eli laitetaan se sun kasaan. No laitetaan. Kiitos. Mulla on seuraava täällä tällainen, tämä on syyshohto. Novitan malli, tai onkohan se Joonas, onko se Höyri? Höri. No Joonas on kuitenkin tämä, siis se suunnittelija. Ja siinähän on siinä malli, tai siis siinä niin kuin Novitan sivulla olevassa mallissa, niin siinähän on aivan siis semmoista maanläheiset. Se on ruskeata ja beigeä ja semmoista vähän, niin se on aivan ihana se malli. No mähän päätin nyt sitten tehdä tämmöisen sirkusversion aikoinaan, ja mä lisäsin tänne tämmöisiä niin kuin erivärisiä pompuloitakin, kun tässä kävi vähän tässä yhdessä kohdassa, että ei oikein erotu toi kuvio. Joo. Ja mä oon tätä nyt käyttänyt joitain kertoja, kotona lähinnä pitänyt sit myös, siis tässä tökkii mulla tämä sininen väri. Oikeesti? Kyllä. Siis toi on tosi jännä, koska musta toi on ihana, ja mä rakastan Laurassa just sitä, että Lauralla on toi väri tosi hyvä. Ja kun mä just ajattelin silloin, että mä tein tämän vähän niin kuin tavallaan jämälangoista. Joo. Ja ajattelin, no toi sininenhän käy tohon itse asiassa tosi hyvin ja näin. Ja sitten kyllähän se käy, mutta en mä osaa käyttää tätä, koska siinä on tuo sinistä. Se on se syy. Niin, että tavallaan tossa ei olisi mitään muuta, miksi sä et voi käyttää sitä, mutta sä et laitankin toi sininen tekki. Koska toihan on tosi kaunis. Ja sit musta tuntuu, että mulla ei ole niinku jotenkin mitään semmoista alaosaa, minkäkaan tää käy. No eikö se joku perusmusta yksivärinen? Niin, periaatteessa. Sillä on joku, joka rauhoittaa ton. Sillä mä oon sitä pitänyt sitten ne kerrat, kun mä oon pitänyt, mutta on nyt jostain syystä jäänyt sitten sinne kaapin perälle. Mutta katsotaan syksyllä nyt taas sitten ehkä. Koetetaan vielä niin. Siis. Joo. Ehkä täytyy ottaa joku sellainen teemakuukausi tai teemaviikko edes, että käytä kaikki, mitä et normaalisti käytä, niin siitä saattaa tulla kuitenkin sitten semmoinen, tämän voisi palauttaa ehkä vaatekaappiin. Niin. Tai sitten on se, että on koko viikon vähän silleen, että niin, se on se toinen vaihtoehto. Kyllä. Joo. Mutta en mä tiedä, ei voi pakottaakaan sit, jos se on niinku semmoinen, että ei vaan nyt niinku lähde. Sepä se. Mutta sitten mä oon miettinyt sitä, että mitä näille sitten niinku tekee. Että en mä näitä nyt siellä kaapissa niinku halua hillota kuitenkaan. Niin. Mutta tämäkin on kuitenkin vähän sen jo, tietysti kun mä oon tätä sen verran käyttänyt, että on tähän nyt vähän nyppyä tullut, saahan sen pois tietysti. Saa sen pois. Mutta en mä tiedä, yksi meidän neulekaveri oli ainakin myynyt Vintedissä. Niin joo. Niin ja oli kai ihan hyvin mennyt kaupat. Okei, nyt laittaa vaan. Niin, miten teillä on mennyt, että ootte sitten myynyt teidän neuleita Vintedissä käytettyjä, jos ei ole tullut vai? Just näin, että mihin näitä sitten? Antaa pois. Antaa pois, sitten se on toinen vaihtoehto. Siinä on vaan aina vähän se, että kun antaa pois, ja mä paljon tykkään neuloa muille, mutta sitten siinä on se riski, että mitä sitten, kun nämä on kuitenkin ihan aika arvokkaita ja näihin on mennyt aikaa ja muuta, niin sitten jos sä annat sen pois yhden ja sitten toisellakin vähän kaapin pohjalle. Niin, aivan. Niin no se on tietysti sitten hänen ongelma siinä vaiheessa, mutta harmihan se on. Niin. Että se menisi sitten semmoisen ihmisen, joka sitä käyttäisi oikeasti. Niin, kyllä. Tämä on tietysti sillä lailla just ehkä nämä mun värivalinnat ja tämä kuviointi tässä ylipäätään. Siinähän muuten sen alkuperäisessä ohjeessahan on niin, että se ei ole siis koko matkalta kuvio, että siinä on siinä välissä semmoinen kaistale, vaan yksi väristä. Okay. Että mä tein tässä semmoisen oman säädön, että mä tein tätä kuvioa koko matkalle. Musta on kaunis. Että kelle tämmöinen sitten niinku, kenen makuun tämä käy, kun eihän tämä käy ollenkaan kaikkien makuun. Musta on tosi kaunis. Mutta on niinku... Nämä on just näitä. Ja sininenkin mun mielestä, niinku, en mä näe ollenkaan, että se ei olisi sun väri, mutta mä tietenkin ymmärrän sen, että mä en tiedä mikä siinä sitten on. Joo. No, semmoinen. Se oli semmoinen. Mulla on sitten vielä yksi, itse asiassa mulla onkin näköjään 2. Tää on mun viime kesänä tehty sabaitoppi. Ja tää oli siis ihan Dropsin Pellestä, Paula Strickin. Ja tässä ei ole mitään, mä halusin tällaisen perustopin, vähän löysän, ei mitään ihmeellistä. Tässä on siis semmonen vika vaan, että kun tää on velleä, tää on niin paksu, että tää musta laskeutuu vähän rumasti, kun tää on päällä.
Okei. Eli tää ei ehkä tällaiseen toppiin mun mielestä Joo. sit niinku sovi, vaan se jää vähän semmoiseksi tönköksi. Mä haluaisin, että toppi laskeutuisi Niin vähän ilmavammin, nätimmin. Jos miettii sitä sun aikaisempaa Niin. sitä tynlinästä tehtyä. Niin... Joo. Joo. Niin sen takia se on niinku ainoa syy, että mun mielestä tää jää vähän semmoiseksi tönköksi. Okei. No, ei ole päässyt vielä purkuun. Ollut mulla ehkä 2 kertaa päällä. Voisiko ajatella sit yhdistää, että jos sitä käyttäisi vähän niinku syksymällä jonkun neulettakin alla? Voisit se sillä käyttää? Niin, ehkä. Tai sitten jopa niinku tavallaan just tämmöisen neuleliivinä, kun näistä liiveistä nyt puhuttiin. Niin... No, mutta tässä on se ehkä sama, että jos mä laittaisin sen neulettakin alle, niin ei se sielläkään laskeudu nätisti. No ei, se on totta. Eikö se niinku tajanomaisesti siitä nyt niin. No, nyt laskeudun. Sitten tietysti tässä olisi vaihtoehto, että ottaisi nämä aikordit pois ja tekisi tähän hihat. Tulisiko siitä sitten kiva paita? Niin. En tiedä. Siinä on vasta idea. No, pitää nyt katsoa, että mitä tälle, mutta mulla on tää sapaitoppi ollut siinä mun niinku listalla, että mä haluan tehdä jostain ohuemmasta. No, puresilkistä tulisi varmaan ihana, siitä Isakerin siitä tulisi myös varmaan ihana. Niinpä. No, katsotaan. Mitä tulevaisuus tuo. Kyllä. Mutta tää on niinku... Mutta siis toikin tämmönen niinku ihan täydellinen niinku tämmönen perustoppi, just tommonen, mitä niinku oikeasti sit sille ajatuksen tasolla ajattelee, että no tätä tulee aina käytettyä. Joo, mä ajattelin, että se olisi tosi simppeliä. Joo, ja sitten tökkäsee johonkin. Ja sitten onneksi toi on tollanen vaan toinen toppi, jonka siis meillä mökillä lapset ui siis aamusta iltaan. Joo. Niin mä muistan, että vaan viime kesänä siellä aurinkorasvassa niinpä, just ja niin. istunut aurinkotuolissa ja kattonut, kun lapset ui. Aivan. Että se tuli aika nopeasti, että ei tullut semmoinen, että vitsi mä oon tehnyt tätä, kun Iisakin kirkko on vähän sama kuin tuosta neuleesta silleen, että ei vitsi mä oon tehnyt tätä ihan sikana. No sitä sä oot kyllä tehnyt, joo. Sitä ja sit tulee niinku liian iso, se oli kyllä harmi, mutta niinku... Mutta siis sovititko sä tätä nyt sitten tätä? En mä nyt tänään enää sovittanut. Ei, mutta silloin tehdessä. Joo, eikä se näyttänyt niin pahalta. Mutta sitten kun mä ehkä vähän arvasin, kun se oli niinku valmis. Ihana. Mä oon pahallani, se haisee jollekin. Ei tää haise millekään, kun mä sovittelen tätä, tälleen fiilistelen. Joo, mutta toi on tosi ihana. Mun täytyy ehkä tehdä toinen semmonen pienempi. Joo. Mä luulen. Niinpä. Mut joo, se oli semmonen. Joo. Mä luulen, että mä löytän nyt tän ehkä vaan. Mulla on tossa nyt yksi, mutta ehkä mä en sitä nyt jaksa. Mutta siis, sit mä tein no ehkä 1,5 vuotta sitten, tai varmaan viime vuoden, no en mä muista koska, mutta kuitenkin. Siis tein tämmöistä. Tälle mä nyt ehkä annan, siis mä oon kerran käyttänyt. Oikeesti? Joo. Mä tein tällaisen, missä on ihan erilaisia. Mä vähän samalla idealla kuin se mun huivi oli viime kerralla. Itse asiassa mä niinku ajattelin, että tää vähän niin kuin olisi sama NS-sarjaa senkaan. Joo. Eli tämmöisiä erilaisia pintaneuleita. Ja vähän, tähän tuli sitten tää kukkaraita, joka on tosta talvikkitossuista. Onkohan se Ronja Hakalehdon ehkä? Joo. Semmoiset talvikkitossut, niin tää kukka on siitä ohjeesta otettu. Ja siis tässä mun mielestä tämä värimaailma, jos nyt ajatellaan syksyä, talvea, että on tämmöisiä niin kuin murrettuja sävyjä, niin mun mielestä on tosi kaunis, mä tykkään. Mutta jostain syystä tämäkään nyt ei ole eksynyt päälle. Et mä en tiedä, onkohan mulla sitten vähän tää tämmönen siis kirjoneule. Niin, että kirjoneuleet on sitten kuitenkin mulle vähän vaikeita. Siis toi on jännä, siis toi on musta niinku... Toi on musta aivan niinku ihana. Ja tossa ei ole sitä sinistäkään, mutta toki se on värikäs. Tää on värikäs. Ja sitten, no tää ei ole ihan niin sirkus kuin oli sitten taas toi syyshohto. No joo, mutta mä luulen, että mä syksyllä yritän anna tolle mahdollisuus, toi on siis aivan ihana. Mä luulen, että mulla on nyt vähän se, että mä tarvin ehkä vähän, mä tarvin semmoisen alaosan, mikä on joku muu väri kuin musta. Jotkut ruskeat housut tai joku tämmönen menee nyt hankintalistalla. Tai sitten jopa niinku tällainen. No jopa, niin. Mutta sitten jos syksyksi, en mä ehkä ihan vaaleita osaa syksyllä käyttää. Mutta... Niin, mutta semmoinen ei ihan vaalea, semmoinen niin. Joo. Mulla olisi pellava houstois, mitkä menisi tosi hyvin tämän kanssa, mutta ei ne taas syksyllä Niin, ja tää on sen verran paksu, että sit ei tätä, ei. Mutta
Tälle aion antaa kyllä mahdollisuuden. Toi on niin kaunis, anna sille mahdollisuus. Kyllä annan. Ja sitten mä jotenkin rakastan kun tosi harvoin on mun mielestä niin pitsiä ja kirjoneuletta sekaisin. Aivan, ja niin on joo. tässä mun mielestä onnistunut tosi hyvin. Joo, totta. Joo, että ne sopii vaikka ne. Joo, niin on vähän eri maailma. Siitä ei tuu semmoinen tortta kuitenkaan. Just niin, joo. Joo, se mulle ehkä oli vähän siinä just ideanakin, jos se toisi vähän semmoisia, niin tulisi tavallaan kontrastia ehkä siitä sitten, että on niin kuin pitsiä ja kirjoneuletta. Musta on hyvin onnistunut. Tässä on kivat värit ja ne niin toistuu. Tässä mä oon harjoitellut silmukointia näihin kukkien näihin keskustoihin. Joo. Tuli opeteltua semmoinen taito siinä. Todellakin annat sille mahdollisuuden. Mulla on vielä yksi. Näytä pois. Mulla on siis paljon näköjään näitä. Tää on siis mun rokokoopaita Sari Nordlundin. Ja mä oon käyttänyt tätä tosi paljon. Ja tässä on siis semmonen, että mä tein tän siis Tukubuulin fingeringissä. Aivan ihana. Ja silloin kun mä tein tän, mä käytin tätä paljon. Ja sitten tää vähän venähti. Siis ihan vaan sen takia, että mä oon käyttänyt tätä niin paljon. Ja mä tein tästä tosiaan suoraan tällaisen ohuemman sitä varten, että mä ajattelin, että jos se on tosi paksu, niin mä en käytä sitä sisällä. No nyt kun me tietenkin asutaan tuolla niin tilanne on ihan eri. Mutta silloin ajattelin, että ei tule sit käytetty, jos on tosi paksu, että mä teen valmiiksi fingering vahvuisesti, tulee ohuempi. Ja onko siinä ohjeessa minkä paksu lanka? Ei, kun siinä on joku DK-lanka. Okay. Tai en muista kuinka paksu, mutta ei kuitenkaan näin. Ja tämä on vielä semmoinen story, että meillä on jompikumpi lapsista ollut ihan pieni silloin, kun mä oon käynyt tätä tititystä tätä lankaa hakee. Ja sitten se väärin muista, niin juoksenteli siellä koko ajan niin kuin ympäri pitkin. Ja sitten mä olin silleen, että oikeasti, että voitko olla nyt paikoillaan, että mun on pakko niin kuin laskea vähän. Äiti pitää nyt laskea paljon, tämä langan menekki on tässä, kun tehdään tästä ohuemmasta langasta. Joo. Ja sitten siellä oli niin ihana palvelu, että myyjä laski mulle sitä, kun mä juoksin sen lapsen perässä. Oi! Myyjä ei kuitenkaan ruvennut juoksia lapsen perässä. Että äiti saa laskea rauhassa. Mutta siis se oli ihanaa, mä sain tosi hyvää palvelua ja näin. Ja siis se oli silleen tosi jees. Mä muistan sen vieläkin, koska mua niinku hävetti niin paljon, kun se lapsi juoksee pitkin poikin ja toinen myyjä laskee. Hän ei varmaan ollut ainoa, joka siellä on juoksennellut. Joo, muistan, että jäi siitä tosi hyvä mieli, koska se ei olisi mitenkään muuten onnistunut se langan ostaminen, kun se lapsi juoksentelee siellä pitkin. Aivan. No ei siinä. Sitten kun tää oli venähtänyt käytöstä, niin mä tein tänne sitten niinku tämän helman kokonaan uudestaan. Mä ajattelin, että jos se vähän auttaisi. Ja mietin jopa, että pitääkö mun laittaa tänne helmaan joku kuminauha tai joku, joka pitäisi tätä vähän paikoillaan. Siis mitä se tapahtuu? Taittuuko se vai? Ei, kun se on se venähti. Kun tätä oli käytetty niin paljon, niin tämä helma on venähtänyt tällaiseksi. Okei. Niin mä tein sen pari vuotta sitten uudestaan. Tästä jossain näkee, että kun on ruvettu käyttämään NS purettu ja tehty samasta langasta uudestaan, että sitten sinne on tullut vähän tuollaista. Mutta ei onneksi kaukaa käytetty. No ei varmaan kukaan sinne näy mitään. Sitten näissä hihoissa on sama juttu, että nämäkin on venähtänyt tällaiseksi. Kun mä oon käyttänyt, sit mä oon aika helposti sisällä nostan niin näin. Just no sehän sen tekee kanssa. No sitten niistä tulee tällaiset lörppähihat. Ja mä tiedän auttaisiko, jos nämäkin purkaisi ja vaan tekisi uudestaan. Mutta se on se syy, että tää on vaan niin käytetty, että sitten tää ei vaan enää sen takia. Aivan. Ja tää on vähän, tämän haluaisin vielä jotenkin ehkä pelastaa, koska mutta siihen... tässä on niin ihana tämä pitsi. Oliko tämä vaikea tehdä, koska mä oon miettinyt tätä samaa mallia. Mutta tehtiinkö tässä nurjalla? Eikö niin, eihän sitten tehdään pyöränä. Pyöränä. Tehdä nurjalla tietenkään. Joo. Kun mä oon ymmärtänyt, että on sellaisiakin pitsimalleja, missä nurjallakin tehdään sitä pitsiä. Niin, totta. Että jos tasona tehdään. Mä en kyllä, mun täytyy sanoa, että mä en kyllä muista. Hyvin peloittavaa. Mutta en mä muista, että olisi ollut mitenkään mega vaikea. Ei ollut mitenkään hankala, mutta toki mä teen kyllä kaiken näköistä pitsiä. Niin, aivan. Sä oot ehkä vähän kokeneempi pitsintekijä. Mutta siis joo, tää on semmoinen, minkä mä haluaisin jotenkin pelastaa, että jos jollain on jotain ideoita, miten näitä lörpsähtäneitä kannattaa vielä hoitaa. Laitat kiehuvaan veteen, niin sillä sitten. Ja siis täytyy sanoa, että vaikka nämä on venähti vähän nämä kaikki käytössä, ihan suut ja sitten täältä, niin siihen nähden, että kuinka paljon mä oon käyttänyt tätä, niin tähän ei ole nyppyyntynyt. Mä en ole koittanut tätä mitenkään. Just niin. Aivan ihana lanka täytyy Tukubuulille antaa siitä kyllä pisteet. Että mä en ole siis oikeasti, mä en ole kertaakaan ottanut tästä mitään nyppyjä tai mitään pois. Niinpä. Et siihen nähden, eikä sulla kutita tää, mun mielestä on vähän karhea. Tää on vähän karhea, mutta ei kutita. Mutta villaani. Joo. Mutta tästä on tullut vähän tällainen ns. Epäsiistin näköinen, että se ei ole enää semmoinen
No mutta käytössähän se nyt, nämä nyt on käyttötavaraa tavallaan. No on, mutta totta kai haluaisi mahdollisimman pitkän käyttöiän, kyllä. Niin. Kyllä. Mutta en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä tälle. Niin on just. Niin se tällä hetkellä. Ja siksi ei tule käytettyä. Niin. Joo. Niinpä. Siinä oli multa ehkä kaikki nämä. Joo. Jos tosiaan jotain ideoita tulee näihin meidän näyttämiin, ja mitä te olette niin kuin tehnyt tämmöisille neuleille, mitä ei tule käytettyä, että onko sitten myyty eteenpäin tai annettu tai jotenkin korjattu, purettu ja sitten muokattu ja neulottu uudestaan. Ja sehän tietysti se on se lopullinen, tai se lopullinen ratkaisu ehkä, että purkaa ja käyttää langaa johonkin muuhun. Kyllä. Tai sitten, mutta tässäkin näissä mun kirjoneuloissa en mä ala kyllä purkamaan, että joo. Että mun mielestä siinä. Noi on aika isotöisiä. Niin. Enkä mä tiedä, miksi sä lähtisit noita purkamaan, kun noi on niinku hyviä kokonaisuuksia. Niin, just niin. Juuri näin. Joo. Että kun ei ole sillain. Kyllä. Mutta laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos tulee jotain ideoita, niin mielellämme otamme uusia näkemyksiä vastaan. Just näin. Ja en mä tiedä, oliko sulla muita suunnitelmia vielä tai muuta? Ei, mulla ei oikeastaan ole kuin se hame nyt tässä. Että. Joo. Mä oon vähän mietiskellyt semmoista, kun rupesin niin kun siivoilemaan mun työhuonetta ja katsoin, että paljon siellä oikeasti on lankaa. Niin jäin miettimään sillä, että mihin mä ne langat niin kun käytän. Niinpä. Ja vähän, että miksi ne langat on siellä, miksi niitä ei ole neuloutunut. Niin, joo. Koska mä oon muuten semmoinen, että mä en haluaisi säästää mitään, mä haluaisin, että mulla olisi aina, mä ostan ne langat, mitkä mä tarviin. Ja neulot hyvä. Ne saman tien niin. Sitten tavallaan kyllä. Pois. Joo. Tai valmiiksi tuotteeksi. Joo, kyllä. Et ehkä semmoinen, mikä vähän itseensä kiinnostaa, että paljon teillä muilla on lankaa, miksi ne jää sinne kaappiin. Joo, niin, että minkälainen lankavarasto löytyy. Niin. Ja just tämä, että onko siinä joku syy, että niitä on sitten X määrä. Kyllä. Voitaisiin ehkä ensi kerralla käydä sitä sitten vähän enemmän läpi ja miten niistä sitten keksisi tekemistä ja muuta. Kyllä. Mutta jos joku on saanut hävitettyä oman lankavaraston, niin miten? Kyllä. Ollaan tosi kiinnostuneita siitä, että mielenkiinnolla otetaan. Joo, että jotain jämälankaprojekteja, otetaan mielellään ideoita vastaan ja kaikkea tällaista. Että. Katsotaan niitä varmaan sitten ehkä ensi kerralla. Joo. Hyvä. Mutta kiva, kun katsoit jakson ja tykkää videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole jo tilaaja. Ja toivotellaan mukavaa kevättä sinne ja nähdään ensi jaksossa sitten. Just näin. Kiitos paljon. Kiva. Moikka. Moi moi.